Aloita kuinka pienellä hyvänsä, mutta aloita heti. Koska sit kun se on aloitettu ja sä rupeat ymmärtämään, se mun pointti tässä oli se, että kun ne ihmiset, jotka on käynyt sen oman talouden viikonlopun, kun ne tulee seuraavaan viikonloppuun, jossa katsotaan tätä sijoittamista tarkemmin, valmennuksen nimi on Tee rahaa sijoittamalla, että kaikki mitä sun pitäisi tietää ennen kuin sä sijoitat. Siis totta kai kannattaa aloittaa heti, mutta on asioita, mitkä on hyvä tietää ja ne kannattaa jossain vaiheessa opiskella. Kun ne ihmiset hoksaa sen, että miten se sijoittaminen toimii, miten se rahan tuplaantuminen toimii, miten se korolle kasvu toimii, niin siinä kohtaa ne yleensä palaa lähtöruutuun ja sanoo, että mäpä tuun katton sen oman talouden viikonlopun uudestaan, että nyt nimittäin mä tiedän, miten tämä rahantekokone toimii, että nyt me tarvitaan pollelle kauraa, että nyt me katsotaan se budjetti kuntoon.